teet silleen... Okei. Niinku... No niin, thumbnaili on valmis. No, mä voin tehdä säännöt siihen videolle editoida. Ja tässä tulee vielä säännöt, eli siis pelkästään pumppu, 3 voittoa eikä saa huijata. Eli aika yksinkertaisesti mennään takas videoon. Round 1. No niin, lähdetään. Eli se oli 3 voitosta. Näkyy. Ja hävin varmaan mennä harjoitella. Äijällä on hyvä aina. Oh, mulla on vähän rasvainen. Oota. Okei. Otetaan me riisetti. Okei, me otetaan riisetti. Mitä ja mene? Aja fubiis! 1-0. Näin se toi, otetaan toi viimeistä replay. Oliks toi hyvä? Oli ihan. Äijä. Miltä se kouni maistuu? Mä se maistunut. Joo, nyt maistuu mun portaat. Mikä äijä tekee? Äijä, kato mitä voin tehdä. Mutta mitä mä voin tehdä vielä? Okei, sä et tee tota. Luuliks sä, että mä menen tohon bro luuli. Mä lipsain vielä, otetaan riisetti. Ei kun tuu ylös. Okei. Miks mulla on minei? Äijä on laittanut tänne minei maahan. En mä mitään laittanut. Te källe ei saa tehdä. Tää tekee joku skipiti toinen källeen, koska mun näyttää. Miks Esko on laittanut joku skipiti toinen niin tänne? Saanko kysyä, kuinka korkealle se on? Okei, mä oon kuollut, koska mun ohjeen on niin rasvainen. 1. Vedä. Noniin. Joo. Noniin. 3. peli. Hävinä. Ja tässä ei oo kai mitään panosta. Äijä, mä menisin kuolla äijälle. Me ollaan samassa Äijä pistelee varmaan. No hei, mut sä oot mua vanhempi. Muista, et sä oot vanhempi. Mulla ei toimi muista, et mulla ei toimi sormet niin hyvin kuin sulla, tiesitkö sä? En mä tehnyt tästä mitään, mä katsoin vaan. Hyvää tässä. Tiedätkö miksi aina isommat on parempia pelaa? Koska isompi. Koska niillä on paremmat. Broidi! Mitä? Okei, mä lipsahin. Joo, sama täällä. Tää kyllä tasoittuu, tää peli. Okei, mä oon niin goofy nyt. Mä en tiedä mihin tää on menossa, mä en pääse täältä ylös. Missä sä oot? Aja. Tästä tuli piis. Missä sä oot? Häh? Äijä vaan sekos. Miten mä en voinut asua suun? Onks sä osunut muhun? Joo vai? Eikö joo, mä osun sinusta. Sä et oo kyllä osunut muhun. Jos mä nyt osun, niin mä voin. Mä oon 108. Venä, älä ammu mua. Eiks mä osunut? Et oo asunut muhun. Eiku niin, mä osun. Sä olit viime roundilla, et osunut tää roundilla ollenkaan. Onks mä osunut suhun? Okei, tää menee finaliin. Ei, miten mulla on 3? Ei kun mä oon tappanut kerran. 2. Eli meillä on 2-2. Tää on ratkaiseva. No. Sä voitat, mä tiedän. Sä oot niin hyvässä pelissä. Editoija vastaa tubettaja. No, tubettaja vastaa tubettaja. Mä oon Vilkku-kanavan editoija. Pitkien videoita. Missä sä oot? Tipuiks sä? Joo, vähän. Vittu, jos mä häviin.
Sä et saa häviä. Mä sanoin, että editoija voi voittaa tätä. Mä kannustan editoijaa. Koska se on editoija. Miten sulla on nopeat kädet? Mä näen sut. Mä vitti ampua sua. Mä haluan olla epäreilu pelaaja. Ei, mäkin annan sun nousta. Missä oot tossa? Nonni. Noniin ja taas. Ja taas lipsahtaa. Ei herra jumala. Editoijan kädet on vähän. Oi mä unohdin tää ei oo Minecrafti. No! Mä pelaan liikaa minejä. Kato kun minessä voi couchaa ja sit se tipoo. Mä tein sen Fortissa. Tiiäksä? Tää menet. Äijä mä en oo jäämässä kiinni. Okei. Äijä mitä? Chilli. Toi on sun boksi! Okei, otetaan chilli. Okei, tää on pelottavin kohta. Ei sä et tee tota. Mä en tee tota. Sä et tee tota. Okei. Tää on paha miten. Mä en oo ikinä vetänyt sunkaan tälleen just teestä. Joku mulla ei toimi kädet, kato. Mä rakennan ylöspäin. Ja mulla tulee paineita kun on loma live. Kato. Tää menee videolle. Mulla tulee omat paineet. Mä voin editoida sun, jos mä häviin tänne. No, editoija ei saa hävittää. Mä kannustan editoijia. Mä pelaan vähän huonommin. Mitä niissä on? Hyvä editoija. Kato siitä. Ei mitään. Hyvä oli. Se oli hyvä. Otetaanko silti pelataanko? Joo, vedetään vaan tässä. Otetaan final round. Tasoittava. Sovitaanko, että on tasoittava? Ei kun meidän loppujuonnut, eli sun pitää sanoa tilatkaa kanava ja nähdään videossa. Joo. Se on moro.